saunapuita syntyy hyvää vauhtia. Mutta hei, päivän videoon. Mä oon tuolla meidän ulkosaunalla tehnyt nyt kaikenlaista testiä useammalla videolla ja ilmanvaihtoon liittyen. Ja tänään jatketaan samaa sarjaa. Mulla on ehdottaa sulle omasta mielestäni paras korvausilmanratkaisu nyt tommoseen puulämmitteiseen saunaan. Katsotaan mitä oot sitä mieltä. Mä perustelen oman mielipiteeni muutamalla mittaus- ja tutkimustiedolla, mitä on nyt havainnut. Niin lähdetään katsoa tuonne saunalle, mitä siellä näyttää. Hups heijaa, pari viikkoa vierähti taas tässä välissä, mutta puut on tehty ja pistetään liiteri ovisäppi. Mennään tuonne saunalle. Tosiaan saunalla on nyt tehty aika monta videota ja kaikenlaista on kuvattu ja oikeastaan se on ollut semmoista ääneen pohtimista, että kiitos kun olette ollut mukana jakamassa mielipiteitä ja kokemuksia omista saunoistanne. Musta on sellainen, mulla on tullut sellainen mielikuva, että kaikki on ehkä vähän oppinut asiasta jotain ja se on ehkä ollut tämän koko homman juonekin, että mietitään yhdessä ja saadaan toimivia ratkaisuja aikaiseksi. Niin mennään tuonne saunan puolelle. Täällä ollaan taas mun lempipaikassa ja tää on varmaan tullut aika monelle katsojallekin tutuksi tää meidän pihasauna. Jaksakaa nyt yhden kerran vielä videota täältä näin, niin sit siirrytään toiseen projektiin ja se näkyy tuolla. Eli kasvihuonetyömaa on taas lähtenyt liikkeelle talven jälkeen. Mutta hei, tähän ulkosaunan tai puulämmitteisen saunan ilmanvaihtoasiaan, niin mulla olisi nyt esittää sellainen johto kaikkien videoiden ja johtopäätelmien perusteella tekemäni havainto ja suositus. Painovoimainen ilmanvaihtoon perustuu termiseen paineeroon, eli siihen, että lämmin ilma nousee ylös ja kylmä pysyy alhaalla, sekä tuulen vaikutukseen. Tällä kertaa nyt tuulen vaikutus on eliminoitu pois, koska se kääntää painovoimaisen ilmanvaihdon sitten ihan suuntaan tai toiseen, riippuen siitä, mistä päin tuulee ja kuinka kovaa tuulee. Mutta nämä mun mittaamat arvot nyt tällä kertaa on valikoitu sellaisena päivänä, että koitin katsoa, että on täysin tyynikeli, eli ulkoilmalla ei ole vaikutusta. Tämän termisen paineeron havainnoiminen, niin siihen mä tein semmoisen mittauksen, että mä mittasin paineeromittarilla tuota katorajasta paineeron suhteessa ulkoilmaan ja sama sitten toinen mittaus lattian rajasta suhteessa ulkoilmaan. Ja silloin kun sauna oli lämmitetty. Ja tässä on tulokset. Seinän yläosassa on 3 paskalia ylipainetta sisällä ja sitten lattian rajassa on 3 paskalia alipainetta. Niin tiedättekö millainen vaikutus sillä on ton korvausilmaan? No siinä käy sillain, että kun lattian rajassa on alipaine, niin totta kai se korvausilma tulee sieltä herkemmin sisälle. Nytten jos yläosasta yritetään tuoda korvausilmaa sisälle, niin siellähän on sisäilman ylipaine vastassa. Eli se korvausilma joutuu taistelemaan sitä huoneen yläosassa olevaa ylipainetta vastaan. Ja ainakin tässä mun saunassa, kun tää nyt ei ole mikään tiivis, nyttenkin mä tästä pystyn koittamaan kädelläni, niin ikkunarausta tulee vuotoilmaa koko ajan, vaikka täällä on korvausilma-aukko auki, eli vuotoilmaa tulee aina. Niin tossa videolla nyt näette tilanteen, jossa korvausilma-aukko tuolla alhaalla oli auki. Siinä on ilman nopeus noin 1,4-1,5 metriä sekunnissa. Sitten suljetaan toi korvausilma-aukko ja avataan tuolla katon yläosassa oleva räppänä. Mitataan siitä ilmavirta. Sieltä ei tule mitään sisälle. Ei liiku ilma sisään eikä ulos. Ja tämä on oikeastaan hyvä esimerkki ja osoitus siitä, että ylipaine pitää niin paljon, tai ylipaine tekee niin paljon vastapainetta sille korvausilmaan. Eli se korvausilma etsii itselleen helpomman reitin, mistä se tulee. Ja eli tässä tapauksessa todennäköisesti pesuhuoneen kautta tuolta oven alta, ikkunoista, mistä tahansa se sitten pääsee. Eli kannattaako puulämmitteessä saunassa laittaa korvausilmareittiä ylös tai korvausilmasäleikköä tai venttiiliä ylös? Ei kannata. Ja tossa on oikeastaan ihan selvä perustelu sille.
mä tein sellaista testiä, että mä laitoin tuolta räppänästä, laitoin sitä alumiinihaitariputkeen, mitä noissa videoissa näkyy. Mä mittasin sillä tavalla, että sen sisäpuolen pää oli tuolla katossa, ei tullut mitään sisään. Sitten laskin sen noin tuohon puoliväliin, no sieltä tuli vähän. Sitten laskin sen tuolle lattiarajaan, niin sieltä tuli niinku reilusti ilma. Eli on se korvausilma-aukon niin kuin ulkoseinällä oleva reikä, on se sitten ylhäällä tai alhaalla, mutta se sisään tuleva putkenpää pitää olla, sanotaan tuosta neutraaliakselilta, mieluiten alaspäin. Jos miettii sitä, että haluaa sen niin kuin hallitusti tuoda sen korvausilman sen putken kautta, niin silloin näin. Mutta tuossa testaillessani huomasin, että jos se tuodaan tuohon kiuaskivien päälle, niin löylyn laatu oli kyllä paljon parempi. Sitä on oikeastaan hankala mitata. Mä mittasin hiilidioksiditasoa. Siinä ei ollut juurikaan eroa, mutta niin kokemuksena sanoisin, että kyllä se happi tuli paremmin sinne saunojan luo tuolla lauteella, kun se korvausilma putken pää oli ihan tuossa kiukaan kivien yläpuolella. Mulla oli lämpökamera silloin myös mukana ja mä kuvasin sitä, kun se putken pää oli tuossa kiuaskivien päällä. Mä katsoin, että onpa sillä iso jäähdyttävä vaikutus sillä korvausilmalla. Silloin oli noin 2-3 astetta pakkasta, kun tein sitä testiä. Mut sitten mä muistin, että mähän kuvasin lämpökameralla myös niitä aikaisempia saunavideoita, missä korvausilma tuli tätä ulkoseinältä ilman tuota putkitusta. Mä vertasin niitä lämpökamerakuvia sit keskenään, niin ei sillä korvausilmalla ollut loppupeleissä minkäänlaista jäähdyttävää vaikutusta noihin kiuaskiviin. Eli säikähdin vähän oikeastaan suotta sitä, että eli korvausilman pystyy tuomaan ihan suoraan siihen kiuaskivien päälle. Kovalla pakkasella sillä saattaa olla jonkunlaista jäähdyttävää vaikutusta, mutta sanotaan, että ei siinä ole merkittävää eroa. Niin kuin tuossa videopätkistä näkee, niin silloin kun se korvausilma-aukon pää on tuossa, puhutaan neutraaliakselista, eli ylipaineen ja alipaineen puolivälissä on niin sanotusti neutraaliakseli. Siinä on sama paineero ulkoilmaan. Tai siinä on niin kuin, siinä ei ole paineeroa suhteessa ulkoilmaan. Eli jos korvausilman korkoa miettii, niin joko siinä tai sitten alempana siellä alipaineen puolella, niin silloin se korvausilman pääsee sen putken kautta sisälle. Mutta heti kun lähdettiin tuosta kiuaskivistä nostamaan sitä putkea ylöspäin, niin noin 25 senttiä, 30 senttiä ylempänä, niin korvausilma putosi jo noin 25% sitä aikaisemmasta virtaamasta. Ja sitten kun mennään tuonne putken pää tuonne lähelle katon rajaa, niin se käytännössä meni se ilmavirtaus nollaan. Summa summarum. Sanoisin, että jos puukiukaan sijoitusta miettii, niin noin ilmanvaihdon kannalta, niin varmaan paras paikka olisi ulkoseinän vieressä. Silloin siihen saisi suoraan siitä seinän läpi korvausilman tuohon kiuaskiven yläpuolelle. Koska siinä se paras paikka on, niin se löyly sieppaa sen hapen siitä putken suusta mennessä. Korkeuden suhteen sanotaan, että siitä neutraaliakselista ehkä se tietysti riippuu saunan korkeudesta, mutta kiuaskivien päältä ehkä 20 senttiä. Sellainen mielikuva mulla oli aiemminkin ja se kyllä osoittautui ihan todenperäiseksi. Eli ei kannata laittaa kattoa sitä korvausilmaa, ei missään nimessä. Se tietysti, on oikeastaan se vaikuttaa sitten saunan tiiveys siihen. Että jos se sauna on oikeasti tiivis, että se korvausilma ei pääse mistään muualta, niin silloin se voi toimia siellä katossakin. Mutta käytännössähän tilanne ei ole ikinä sellainen. Ei edes uudessa rakennuksessa. Koska mikään ei ole niin tiivis kuitenkaan. Joo, sauna-asiat rupeaa olemaan, kuulkaa tässä. Kiitos ihan hirveästi, kun olette olleet mukana ja laitelkaa taas kommenttia.
tämä on ollut hirveän niin kuin opettavaista ja itse on tykännyt siitä, että on saanut ääneen ajatella, se on jäsentänyt omia ajatuksia noin niin kuin ammatillisessakin mielessä ja on ehkä sitten pystynyt tuottamaan teillekin sitten jotain tietoa asiasta erilaisilla mittauksilla tai lämpökameralla tai muuten kokemusperäisesti tai meidän keskustelujen kautta tuolla kommenttikentässä. Ne on ollut tosi antoisia. Kiitos paljon, kun olette jaksanut laittaa viesti. Vaikka käsi jo tärisemään, kun on niin koskettava hetki. Joo, ei mitään. Jatkellaan ulkohommilla. Kevät tulee ja aurinko paistaa. Hyvältä näyttää. Sinne mennään sitten seuraavaksi. Ruvetaan kasvihuoneeseen tekemään omi. Hei, menittepäs lankaa. Enkä ole mennyt meinaa ainoita intohimooni, eli saunavideoita lopettaa, eli on niitä tulos jatkossakin. Ei mitään, palaat. Moro.